Sanoiko joku, että kannattaisi pitää pieni tauko maratonien jälkeen ennen kuin taas hyppää tähän kelkkaan? No, sen ollut minä, koska minä en pidä tämän kummoisempaa taukoa. Minä haluan lentää lentokoneita. Se on pelin henki ja homman nimi. Otetaan vähän tuota recording volumea. Saatan olla vähän kovalla. Koitetaan uudestaan Black Boxin 340. Koska viimeksi tosiaan sen kanssa tuli dorkailtua vähän enemmän kuin jonkun verran. Toivotaan, että tällä kertaa iskeytyy vähän sujuvampi. Ja mulla on taas uusia kokeiluja, koska Project Fly tällä hetkellä bugailee todella paljon. Niin mulla on uusi versio. Tuolla laidassa näkyy, millainen uusi versio minulla on tätä ala palkkia, ja mä käytän nyt taas Fly Livea, jonka mä itse asiassa varmaan toimisi paremmin, jos mä vaikka laittaisin sen käyntiin. Joo, mä olen koomainnut tässä aika paljon asemien jäljiltä, mutta se nyt tuskin on ihan hirvittävän yllättävää. Mutta tänään lennetään Etelä-Afrikasta Mauritiukselle ja kokeillaan. Tätä lennetään tällä konevariantilla ja en tiedä yhtään, mikä meidän korkeus loppupeleissä tulee olemaan. Katsotaas, saadaanko Fly Liveista meille alapalkkiin kunnon tiedot näköiselle. Laitetaan tuohon OK, niin sinnehän ilmestyi kaikenlaisia tietoja. Joo, elikkäs, onks mun... Oikeus, ottavaa hassulta tuohon. Taitaa silti olla ihan oikein. Käytetään sitä vähän pari. Ja näsin sen väärään kohtaan. No siellä pitää korjata tuon korkeus. Näytön, koska tossa kohtaa musta tulee kauhea perfektionisti. Joo. Katsotaas tuohon. Sehän valkkaas mielenkiintoisen ikkunan, mitä näyttää teille. No, iloitkaa minun mikrofonitarjonnasta, niin sen hetken ajattelin, että vaihan näköiselle ton Blackboxin Pre-Flight Managerin. Niin, päästään suunnittelemaan lentoa. Tosiaan, ei olla lennetty Afrikassa koskaan. Ja nyt lähdetään Etelä-Afrikasta Mauritiukselle, mikä on sinänsä ihan hauskaa, että tulee lennettyä välillä vähän eri paikoissakin. Itse asiassa mä voisin myöskin simulaattorissa nyt kun... You need to set parking brakes to request ground services. Laitetaan. Yes. No jetways here, joten ehkä mä en pelleille GSX:n kanssa nyt sen enempää. Mulla on ollut sen viimakana niin paljon ongelmia. Laitetaan batterit päälle. Joskin heitetään teiltä toi ikkuna siksi aikaa edestä pois. Otetaan external poweria. Hierassa on jo navissa. Yes. Sim AC exceeds AMTO. Hyvä. Kiitos siitä. No, mitään hajoa, mitä se tarkoittaa, mutta ei kai sillä ole mitään merkitystä. Master warning. Ei mene pois. Right. Peace. Ja me menemme fact.
be... Noin. Ja flight number meillä on MX, eli Air Mauritius 433. Olihan se 433. Se olisi ihan järkyttävää, jos tuon laittaisi väärin. Sillä olisi niin paljon merkitystä, että kukaan ei edes huomaisi mitään. Joten ei pidä mokata moisia. Nyt mulla on pieni ongelma, mä en pääse... Puhelimesta Lugas toi oli kulkaas 844, siinä ei ollut mitään oikein. Noin. Ja... Alain... Vieras nyt vaan, ei sillä ole muuten mitään väliä siinä mielessä. Et mä halusin vaan laittaa sen... Sen takia tohon tonkin verran, että... Saadaan vierasset ja sitten sellaiset. Alright! No aircraft selected, sanoo tämä, joten valitaan toi. Valitaan toi. Noin. Hello! Meillä on matkustajia. Meille tulee... Matkustajia. Meille tulee... 247. Joo. Ehkä me palkkaan sen tuosta 247. Tää sanoo, että tähän koneeseen mahtuisi 277 ihmistä, mutta mukaan tähän on semmoisessa konfissa, että tähän mahtuisi 377, mutta otetaan se 247. Hyypä jää messiin noin. Ja... Send. Ja sitten kargoa en saada erikseen, mutta fuelia meille tulee 39765. Onks meillä kilot? On 39. Toi on hyvä. 39929 kiloa. Ja nyt viimeksi mä mokasin sen, että mä en nähnyt että RIM 3.4, niin noin, tällä kertaa kyllä. Send. Alright. Ja sitten täällä olisi vielä erikseen dispatch, mutta me ei käytetä sitä, koska me ollaan saatu lentosuunnitelma tuolta toista kautta. IRS Line, parking brake päällä. Vaikka näyttää ihan okolta. Alrighty, ja niin muuten Maestro HD, jos katsot tätä, niin minä juon kahvia. Alrighty. Sitten. Meillä on porukka kyydissä, laitetaan. Älkää riehuko. Ja laitetaan nav ja logolight päälle tuon verran. Meillä on polttoainetankit on päällä. Tää kone ei tue sitä, että tää boottais Golden Darkista, niin sen takia kun mä lataan tän, niin tässä on jo moni asia konfissa, mut se on ihan fine, se on itse asiassa ihan piristävää. Hyvin jännittäviä asioita. Simbrief antoi meille, että meidän alkuperäinen cruise flight level olisi 230. Ja sit me noustais yhtäkkiä steppinä 370. Mä en tiedä mihin se liittyy, mut mä lähden siitä ja sit mä seuraan mitä meidän performance data antaa. Ja muuten jostain syystä mun normaali mikrofoni ei toimi, niin sen takia mulla on tää headsetti päällä. Eli cost index meillä on 22. Ja... Laitetaan tonne se... Ups. 230. Missä ei lähtökohtaisesti ole mitään järkeä, mutta Zero fuel weight, yllättävää. Yleensä me laitetaan block fuel, mutta laitetaan zero fuel weight, joka me saadaan. Ja niin mä taisin unohtaa teille ton
monta, että nyt näin, kun mä painoin hienosti nappeja sinne, mutta ei se, ei se nyt ole varmasti. En ota uudestaan. Men Zero Fuel Weight on 155.1. No nyt se on, kysyy Block Fuelia ja se on... Block Fuel. 39. Noin. Siinä oli hyö. Meillä on käytössä tällä kertaa Pro ATCX, mistä mä muuten muistankin, että mulla on ihan väärät tiedot tuolla alhaalla. Voi snaggeli smokkeli. Mä oon vielä väsynyt siitä. Hyvinkin yllättävänkin raskaasta, mutta kovin mukavasta viikonlopusta. En ole laittanut oikein, mutta tuonne Black Box. 340 ja 300 on meidän. Noin. Nyt saitte vähän makua siitä, miten makkara ehdas syltyä. What? Yes. Elikkä porukat on... meillä on... vieras on konfissa. Mennään... navmoodiin. Ja... wow! Tosta. No, mut se on jäänyt VS-moodiin. Sovitaan, että se menee pois VS-moodista. Onhan... meillä on sille reittisuunnitelma. Okei, annetaan sille reittisuunnitelma. Se on aina näppärää. Ja tosiaan tää kone ei ole ihan niin kuin vielä parhaassa mahdollisessa lähtökuosissa, mutta niin kuin mallinnuksensa osalta, mutta sitä on ihan mielenkiintoista seurata tätä tämän edistystä. Katsotaas eikö mä en vielä startannut sitä Pro ATCX. Nyt startataan sieltä, että fly now. Minä haluan lentää nyt. Noin. Ja katsotaas millä taajuudella meidän pitäisi olla. Päätti kaatua. Sovitaan, että se kaatuu vaan hetkeksi. Miten se teillä menee? No kato, heti kun mä rupesin heittää huonoa läppää, niin se oli silleen, että älä heitä huonoa läppää, kyllä mä toimin. Okei, frequency to set 26.7. Ah, se onkin siinä. Clear to delivery, MAU844. Parking position, Terminal 1, Gate Alpha 5 with the ATIS for request clearance. Mike Alpha, Uniform 844, expect clearance in 2 minutes. Roger, MAU844. Tää on nykyään tekee paljon sitä, että ei anna sitä saman tien, vaikka tuolla ei ole ketään liikkeellä. Joo, oli... siis isoin ongelma, mikä mulle tuli sieltä assemblyltä oli, että kun siellä oli kauhean matala se tuoli. Mike Alpha Uniform 844, are you ready to copy? Asennossa melkein koko ajan, niin... we are ready, go ahead. Okei, katsotaan. Mike Alpha Uniform 844, cleared to destination airport via the Oscar Kilo Tango Echo 1 Bravo. Okay. Then as filed, climb and maintain flight level 80. Expect flight level 23010 minutes after departure. Departure frequency will be 124.35, squawk 5045, QNH 1027. Clear
cleared via the OKT Echo 1 Bravo departure. Climb into flight level 80. Expect flight level 230 within 10 minutes after departure. Departure frequency 124.35. Squawk 5045. QNH 1027. MAU 844. Mike Alpha Uniform 844. Readback correct. Contact ground 121.9. Roger. 121.9. MAU 844. Yes, eli sitten Octedista meillä on muistanutkaan, tässä oli tämmönen erilainen toi Quebec 12 Dunsan. Mä voisin tietysti ladata tän valmiista lentosuunnitelmasta, mutta yksi syy, miksi mä lennän tätä konetta tällä hetkellä, on se, että mä haluan testata tätä, ja paras tapa testata konetta on se, että operoi mahdollisimman paljon. Etmos, niin kuin manuaalisesti. 6310, hold your position. Hold in our position. 6310. 6310, continue taxi. Roger, 6310. Etmosista me ollaan Etgun. Ärsyttävä, että se koko ajan rollailla näin kauheasti. Haluaa scrollata. Se on Gedom, katsotaas. Ottaisiko sen? Ostos, no ei. Nyt se suostu laittaa sen tuohon suoraan. Gedom, Victor, Sierra Papa, joka on lähempänä, ja Nanta. Joo, se, että mä toivon vielä tästä reissusta, niin on myös syy, minkä takia mä teen videota enkä live-striimaa, että tää on huomattavasti paljon kuitenkin rennompaa silleen, varsinkin sit kun pääsee liikkeelle ja muuta, niin siis toisaalta se, että on teidän kanssa voi rupatella, se on helpompaa niin kuin tekstin tuottamisen kannalta, mutta sitten kun ollaan kruisailussa, niin sitten mä voin vaan laittaa tämän äänityksen tai siis tallentamisen pois ja olla silleen, että joo, että palataan asiaa sitten, kun jotain tapahtuu. Okei, okay, sitten meillä on Ground Zulu Tango Victor Whiskey Sierra, ready to taxi. ZTV WF, taxi via Bravo 1, to parking position 3. Taxi via Bravo 1, 2 parking spot 3, Zulu Tango ja Victor Whiskey Sierra. Ja ei nää pystytä todella ylöspäin, mä kokeilin. Uniform Golf 653. Ja sitä mennään Sierra Delta Golfiin asti. Sierra Delta Golf. Niin siis, ainoa isompi juttu, mikä mulle tuli siellä, niin mun olkapää meni sit. Mun piti tehdä hiirtä niin kun silleen huonossa asennossa, niin mun olkapää on ihan totaalisen dead. Ja sitten on Sobat. Ja sitten on Foxtrot, Foxtrot. Varmastikin tuo, joka on lähimpänä. Alright. Meillä on lentosuunnitelma. Mulla on nyt scrollattu sen verran moneen kertaan siitä läpi, että mä en usko, että meillä on mitään ongelmia mitään ongelmia tuon discontinuityjen kanssa, koska mä en nähnyt niitä missään vaiheessa. Mä otan chartit esiin. Vähän mikäs meininki täällä mä voin näyttää teillekin. Mähän painan pari nappia. Tuolta näyttää airport, me lähdetään
19:00 ja me ollaan tossa, eli Ground varmaan aika selkeä se taksia. ZTVWG via Bravo 1 to parking position 5 via Bravo 1 to parking position 5 ZTVWG. Tässä voisi korjata tätäkin silleen, että se olisi vähän niin enemmän täältä ja kattoisi enemmän alaspäin, koska noin on... Ärsyttävästi nää... niinku... nää ihan synkassa nää viivat ja noi rivit, mikä on äärimmäisen häiritsevää. Voitteko kuvitella? Kyllä varmaan voitte. Update-presit, no niin. Jees, tää näyttää sen sijaan ihan hyvältä. Starttaillaan APU. Kyllä, niin se täytyy sanoa APU. Muuten se ei toimi. ZTVWF, hold your position. Roger, hold position. Zulu, Tango, Victor, Whiskey, Sierra. Mulla on puhelimesta appulo vähissä. No, olkoot sitten. Tuossahan onkin apea. Näyssä jo. Joo, ja siis muutenkin oli oikein mainio tasemlyt. Tehtiin meidän paskashow, mikä on aina tärkeää. Tapasin paljon kavereita ja en ehtinyt tehdä läheskään kaikkea, mitä mä suunnittelin lentävän, ja niin mä suunnittelin vaikka mitä. Ja sitä jotenkin ajattelee, että no siellä on niinku koko viikonloppu, että kyllähän sitä ehtii tähän vaikka mitä, mutta ei sitä vaan... Kummasti kun aika kuluu kovalla vauhdilla, niin ei sitä sitten ihan kaikkea ikään tehdä. Tehdään sillä aikaa performer-kalkulaatiot. Eli flaps on 2 kautta up. Ja se oli 3.4. Ja se näköjään ei tee sitä automaattisesti, elikkä liikutaan käsin tohon tuon tasan 3.4. Elikkä nyt kukaan väittäkö, etteikö olisi. Sit katsotaan myöskin muuten Actmetar. ZTVWG, holding position. Mä oon erittäin tyytyväinen tähän näppikseen, jonka mä ostin. Mä tykkään sit kovasti, josko mä tarviin siihenkin rannettuen, koska se tahtoo olla vähän tämmöisessä asennossa, kun sitä käyttää, niin olisi hyvä, että se olisi enemmän noin. 12 astetta lämmintä, jumalista mä oon kade. No en mä ehkä ihan niin, viileätä haluais, mutta jos siellä on 12 astetta, niin laitetaan flexi 30. Sitten meidän pitäisi saada... Me ei saada noita V-speedejä, kun... Miks me saatais V-speedejä? What? Meidän optimum flight level olisi jo nyt 410. Uskoisko? Tätä noin. Mistäkin meli? Miks meli? Putuks mut initistä mitään? Ei. Ei meiltä puutu initistäkään mitään. Se nyt vaan ei halua antaa meille V-speedejä. Sit me ei oteta V-speedejä. Se on toi. Älä nyt siihen jää keskelle taksitietä, hei! Fucker! Oltais tulossa sinne kohta. Eikö se onkin toi? Miks sä oot jäänyt siihen? Eikä nyt Afrikassa ole kuitenkaan ihan tommosella koneella. Afrikassa vaan sen, herranjestas. Unohdinko mä muuten taas sen navigaatiokartan? No unohdinhan mä.
täytyy varoa sen kanssa, et en tiedä, mä nyt oon mennyt. Mut sille varmaan näitte silti kotona, että se ei. Okei, kai me sitten odotellaan, että voi lähteä tieltä ennen kuin me voidaan tehdä pushback. Me ollaan mennyt tonne suuntaan, miksi nää osoittaa tonne suuntaan, kun me ollaan mennyt selkeästi menossa toiseen suuntaan. Niin kuin jos me on lähteviä. Hei! Fucker! Sun pyöräkin liikkuu, mut sä et liiku. Siihen nyt tohon jumiin. Tässä mä vaan välitä. Se on ihan tarvita. Mielestäni meillä on kaikki valmiina startupin pushbackiin. Otetaan external power pois. Tietääkseni ne toimii vaan silleen, että jos kone on maassa, niin ne tulee näkyviin, että ei ole mitään mitä tuossa varsinaisesti säätää. Laitetaan AP bleedi päälle, laitetaan seatbeltsit päälle, laitetaan vinkku, ei vinkku, laitetaan laitetaan beacon, koska seuraavaksi pyydämme startupin pushbackia. Eikö niin ensin muuten, otetaan prepare for pushback. South African Airways on hyvinkin juurikin se, mikä me halutaan olla. Ja me ollaan nose right tail left. Ykkönen, ja me ei aloiteta ennen. Hienosti siinä terminaalin läpi, hyvä. Ei ne tarjonnutkaan niitä ovia. Nää on nää valot on väärässä. Hierassa line valoa ylipäätään niinku se tos ei kuulisi olla. Tai miettiä seatbeltiä, jos pitäisi olla tällä puolella. Paitsi, että nyt kun sanoo noin, niin enhän mä tiedä kolmen eestikymistä yhtä tarkasti, koska mä en tota noin, mä lentänyt tämmöistä. Auto break maximum. Begin start. Co-pilot on säätänyt ton. Hyvä, näkymät on co-pilot. Mä faniton. Departure check completed. Bypassment inserted. Parking brake removed. Start at will! Alright. Nyt jos mä olen kaiken oikein, niin mun pitäis olla lähtenä. Ja lupaavalta näyttää. Niinhän nuo tekee. Excellent! Rauttavat kunnon savut. No niin, se kyllä tiedät jyrän alle, sori vaan. Me ollaan isompi kone, joten me ollaan tärkeämpiä kuin sinä. Niin se toimii. Alright, kakkonen ja kolmonen on elossa, mutta mä teen nyt for engine taxin, vaikka se ei ole niin tyypillistä, mutta ne on silti sillä, että nyt me Core Engine takseillaan, koska mä en jaksa ruveta sähläämään niitä tuossa matkan varrella. CTVWF, continue taxi. Roger, Zulu, Tango, Victor, Whiskey, Sierra. Tää tosiaan, tää kone, mä tiedän, että monet varmaan katsoo tätä konetta silleen, että voi saatana, mitä se lentää ja muuta, mut siis tää kone ei ole valmis, ja se on, mä hommasin, että mä tiesin, että tää ei ole valmis, ja mä tiesin, että tässä on järjestelmä tosittain vielä työn alla, ja
Espanjan niin poispäin. Ei siinä, Victor, siis, Whiskey, Sierra, continue taxi. Ei siinä ole mitään tota noin. Roger, Victor, Whiskey, Sierra. Ihmeellistä eikä ihmeempää. Tätä on mielenkiintoista seurata, että miten tää edistyy ja miten tää toimii. Oikeassa elämässä, jos ihmeellistä ehkä tarvitaan oikeastaan elämänsä prioriteettia. Preset. Position set parking brakes. Parking brakes set. Six via Bravo 1 to parking position 6ZTBIX. Ei mitenkään. Alright. Selkeänä. APU voidaan laittaa pois, koska meillä on vähän virtaa koneessa vastakkain takaa. Unlocking gear. En pystyä susta mitään. Tehdään touka lähtö, koska what the fuck not. Flaps take off. Flaps cocks. Spoilers arm. Mä en tiedä miten. Väärän oppii ei tehdä mitään. Oikein oppii ei tehdä mitään. Tosi ovella klikkistä. Have a good trip! Yes, now fuck off! Russia's again on that. Näistä koneista mä en edes välitä, niitä ei oo olemassakaan. Johan mulle näkymättömää. Minä lennän isoa konetta, lennetään pientä konetta. Luultavasti vielä VFR:ssä. Taxi via Bravo 1 to parking position 7. Taxi via Bravo 1 to parking spot 7. Zulu Tango Victor X-ray Charlie. Grant MAU844. Request start up and pushback. MAU844. Start up and pushback approved. Onko hyvä, että se olisi approved. MAU844. Onko hyvä, että se olisi Victor Whiskey off. Opposition Airbus taxiway. Hyvä, opposition Victor Whiskey off. Miten mä muuten otan tuohon KPL? Klikkispotti, hei! Fucker! No. Otetaan sitten, mikä tää on. Kolmannolla 33. Ei. Ei haloo. Miten mä muutan tätä? Fine. Yep. Grant MAU844. Request taxi. MAU844. Ground zero, Charlie. Taxi to Bravo 1.
parking. Using taxiway 1, Bravo 1, Victor 6-3 Charlie. Victor, Whiskey 0, hold position, caution, Airbus on the taxiway. Alright. Hold position, Victor, Whiskey 0. What could go wrong? Victor, Whiskey 0, continue taxi. Victor, India X-ray, hold position, caution, Airbus on the taxiway. Ja tää on 34300, joka on tunnetusti, no toi Airline Pilot Guy podcastissa, jota kuuntelen, niin siinä se yksi, joka on meille lentänyt, niin on sanonut tätä, että tässä on 4 hiusten kuivaa ja tämän performanssi ei ole suorastaan päätä huimaava kaikissa elämän osa-alueissa. MAU 844, contact tower on 118.1. 118.1, MAU 844. Cabin ready, spoilers don't work. Flaps 2, auto brake max. Ja laitetaan lähtövalot vaan. Ja sitten me ollaan käsittääkseni valmiina, ei pitäisi laittaa pois. Tower, MAU 844. Hold it short, runway 19er, ready for departure. MAU 844, line up runway 19er. Lining up runway 19er, MAU 844. Tää on helvetin pitkä lentokone. Mä oon pisimpiä lentokonemalleja. Mikä käännös on? Katsotaan jos... What the fuck? Mitäkin se noin tekee? Okei, elikkä näitä throttle-vippuja ei voi säätää. Ja sitten on... Tämä oli sinänsä yllättävää, että se kääntyi yllättävän hyvin ilman sitä. Runway 19, clear for takeoff. Oi,
lähössä. Touga, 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 touga. Thank you.
Sergeant MAU844 with you at flight level 81. MAU844. Radar contact. Continue the OKT. Echo 1 Bravo departure. Climb and maintain flight level 230. Via the OKT, Echo 1 Bravo departure. Climb and maintain flight level 230, MAU844. MAU844, turn left, heading 330. Left turn to heading 330, MAU844. Request direct, OKTED, MAU844. MAU844, clear direct OKTED, turn to heading 115, climb to flight level 230, continued. Clear OKTED, intersection, heading 115, climb into flight level 230, continue on navigation. MAU844. MAU844, contact Cape Town on 125.1. 125.1, MAU844. Cape Town, MAU844, with you passing flight level 150, but flight level 230. MAU844, roger. Requesting flight level 270, MAU844. MAU844, climbing to flight level 270. Climbing to flight level 270, MAU844. Requesting flight level 310, MAU844. MAU844, climbing to flight level 310. Climbing to flight level 310, MAU844. Requesting flight level 350, MAU844. MAU844, climbing to flight level 350. Climbing to flight level 350, MAU844. Requesting flight level 370, MAU844. MAU844, climbing to flight level 370. Climbing to flight level 370, MAU844.
lentäjien kanssa. Tähän on kipeitä. Toisaalta me ollaan pärjätänyt tämän lentokaulussa. Tosi hyvää. Ollaan tultu pisteeseen, jossa itse asiassa me ollaan vähän häkeltynyt, että me tultiin näin nopeasti pisteeseen, jossa me tehdään ensimmäinen step climb. Ja mun step climb -suunnitelma on lentänyt aika tehokkaasti pellolle, koska tosiaan me noustiin paljon korkeammalle paljon aikaisemmin kuin mitä suunniteltiin. Mutta periaatteessa meidän step climb -suunnitelma olisi tässä kohtaa nousta 370, joten mä kokeilen sitä. Ensin pyydetään tietysti lupa, siis kohteliasta. Request flight level 360, MAU 844. MAU 844, climb to flight level 360. Climb into flight level 360, MAU 844. Ja sit vielä toinen vielä, koska Request flight level 370, MAU 844. MAU 844, climb to flight level 370. Climb into flight level 370, MAU 844. Noin. Ja mä oon climb modissa, mutta tää ei tule. Tää ei ole ihan hirvittävän innokas. Mä laitan suosiolla sen PS-moodilla ja katsotaan, mitä se tekee meidän nopeuksille. Sitten jos se rupeaa kauheasti tiputtaa meidän nopeutta, niin se täytyy peruuttaa, mutta noin tämmönen hyvin hidas climb voisi olla. Se itse asiassa jännä, mä katoin tuolla FlightAwareissa on tän oikee lentopolku, niin sen oli jännä, että nousi ensin korkealle, ja sitten ihan pikkuhiljaa koko ajan tuli alemmas, ja sitten teki desentit, mikä ei ole kyllä semmoinen profiili, jota yleensä näkee, mutta katsotaan, mitä tää tykkää tämmöisestä. Näyttää siltä, että kyllä se saa pidettyä tämän nopeuden, jos tosiaan tekee tällaisen hyvin hiljakseen nousun. Periaatteessahan, jos toi fysiikka ei tulisi vastaan, niin dispatchhan haluaisi aina tehdä lentoja, jotka on pelkkää asenttia ja desenttia, koska mitä korkeammalle nousee, sitä vähemmän polttoainetta se kuluttaa, ja mitä pidemmän desentin tekee, sitä vähemmän se kuluttaa. Mutta fysiikka tietysti tulee tässä kohtaa vastaan. Kirottu fysiikka! Ja muuten pahoittelut alkupuolella videota mä tein, mä katsoin vähän tarkistusjuttua, niin mulla on jäänyt sieltä sen yltä väärät
äänenvoimakkuustasot, mutta tota noin mä korjailin niitä nyt tähän tässä vaiheessa. Toivottavasti jalkapätkä oli kuitenkin ihan katsottava. Mä luulen, että se meni siinä muun paskan seassa semmonenkin. Ja siinä se mua vähän ihmetyttää, että miksi toi mun varsinainen mikki ei sano mitään, mutta täytyy tutkia sitä, koska en mä nyt keksi, miksi mä olisin rikkonut reisun päällä liittimen, joka ei ollut käytössä koko passujen aikana. Erikoista. Sille hyvin hiljakseen tehdään nousua tässä. Silleen ihan varovasti 250 jalkaa minuutissa. Eipä siinä ennen sellaista rauhallista tahtia. Kyllähän se on varmaan ihan polttoainetehokas asen, siis tämä sellainen. Jostain syystä muuten mun moottorit on vieläkin flexissä. Tai se muuten johtuu siitä, että minkä toki tää ei. Kun noin ei todellakaan pitäisi olla flex-moodissa enää. Jään. Ei engineissa ole tuollaista. Mun periaatteessa ton flex-moodin olisi pitänyt yliohjautua siinä vaiheessa, kun... Kato, nyt se meni laimiin. Kato, perhana. Ensimmäinen kerta, eli siis mun täytyy vaan siirtää se ja laittaa takaisin. Se on bugi järjestelmässä. Sinne se harmii sitä, että mä en huomannut alun perin ton asentin yhteydessä, mutta toisaalta eipä se ole vaarallista, että näin tapahtui. Tässä tapauksessa itse asiassa voisinkin pitää meitä meidän... Eikö joo? Suunnitelma on Dunsassa, noustaan 370, sitten Victor Sierra Papassa noustaan 390, ja se on meidän lopullinen nopeus, missä kohtaa Victor Sierra Papa on meidän lentosuunnitelmasta. No joo, täytyy laittaa inikkini tonne, että me ollaan light level. Mitään step climbiahan tää ei tietenkään osaa tehdä, mutta sanoin. Sierra Papa on tuolla 14.22 arvioitu. Se olisi niin kuin about 2 tunnin päässä, joskin tääkin tuli huomattavasti nopeammin. Koska meillä on noin hurjat noin. Jumalisti, kattokaa meidän. Ground speed on 562. Täytyy taas katsoa, että paljon se on. 562. AMH. On 1040 kilometriä tunnissa. Herran jumala. Ei kakkempi. Kerrankin. Kunnon fly, tai myötätuulet. Ihan parasta. Mut joo, Victor Sierra Papassa, joka tulee luultavasti huomattavasti aikaisemmin kuin odottaisikaan, ja siellä noustaan sitten 390. Mutta joo, tässä sitä mennään. Matka sujuu leppoisasti ja palataan asiaan sitten otsillään, kun on taas jotain uutta jännittävää, järkyttävän, hervottoman, mielenkiintoisen, ihmeellisiä asioita, joita kokea yhdessä, kollektiivisesti.
kuten näette, niin tässähän oletaan ollut käytännössä jo perillä, kun laskeutumiseen on enää tunti 22 minuuttia. Kumman nopeasti menee aika, kun tekee kaikkea muuta kuin istuu tässä. Mä oon kattonut vanhoja Formula 1 osakilpailuvideoita, mikä on ehkä niin kuin lentosimuloimisen lisäksi kenties turhinta ikinä. Tuolla on Madagaskar. En pysty vahvistamaan tai kieltämään, että tykkääkö ne veivaan niin paljon kuin huhut kertovat. Mä en oo koskaan lentänyt Madagaskarille lentosimulaattorissa. Tai itse asiassa ensimmäinen kerta, kun mä ylitän Madagaskarin lentosimulaattorissa, se houkutti tässä etapissa osittain itsessään se, että lennetään jossain ihan muualla kuin... No, mä en ole vielä testannut, että avautuuko tarjotin. Kyllähän se avautuu, siinä ei ole vaan checklistoja niin kuin tota on. Oho! Ai täällä saa clickspotit näkyviin. Se selittää jo, että mikä ihmeen clickspotti toi on. Ah, niin, se on tietysti toi block-nappi. Me lähestytään pikkuhiljaa meidän toista step climbia. Ja koska vahingossa siinä alkuvaiheessa lentää tai tää kone oli jäänyt flexi-moodiin, siis sen ei olisi pitänyt, siitä en ota itselleni vastuuta, vaikka monesta tällä lennolla otankin, koska mä en osaa lentää tätä konetta. Mutta sen seurauksena, kun me lennettiin noin 10% pienemmällä koneteholla aika pitkään lennon alusta, niin meillä on huomattavan paljon polttoainetta ylimääräisenä, niin sen takia mä otin nopeusohjat käsiin ja ollaan paikotellen lennetty 1060 kilometriä tunnissa. Se on ihan hyvä vauhti, vaikka itse sanonkin, miksipä en sanoisi, ei se minun ansiota ole, että meidän vauhti on sellainen, mikä se on. Tälläkin hetkellä ground speed on melkein 550. Parhaimmillaan se oli lähellä jopa 560. Mä en ole koskaan lentänyt sellaisilla nopeuksilla matkustajakoneella. Katsotaan muuten, mikä on normaalia. 340. Wikipediasta. Mikä meillä on. Mikä on normaali speed 072, joka on 470 solmua true airspeedia, eiku siis tota indicated airspeedia, eiku true airspeedia, me ollaan huomattavasti sen yli, mutta tota noin ei olla maksimin yli, maksimi on 086, mikä on muuten ihan järjettömän nopea tällaiselle koneelle. Ja joo, se on sama kaikille varianteille tätä konetta. Joo, mutta 340 on aika paljon luovuttu, koska 4 moottoria vaan ei ole ekonomista. 340-500, joka oli maailman pisin, tai siis, miten sitä sanoisi, longest range, eli siis sillä oli pisin ulottuvuus mistään kaupallisesta matkustajalentokoneesta, niin niitä on enää 3 operoinnissa, jos enää sitäkään. Katsotaas. Azerbaijanilla on 2, on edelleen, ja Highflylla on 1. Onko se vielä? Ei, ne on huomannut toisen. Meillä on 2. Eli 4 on käytössä tällä hetkellä niitä, että se kertoo siitä, että näitä ei kauheasti kannata, koska jos ne kannattaisi, niin ne käytäisi niitä. Niin se toimii, mutta me ollaan ihan tarpeeksi lähellä meidän retvistitä, niin pyydetäänpäs
request altitude ja meidän viimeinen. Request flight level 390, MAU844. MAU844, climb to flight level 390. Climb into flight level 390, MAU844. Noin. Ja meillä on tosiaan FOB tällä hetkellä 32.6, mikä todellakin riittää. Ai, nyt se laittoi 390 sinne automaattisesti. Mä en tiedä, miksi ei ole aikaisemmin aina laittanut. Ja tosiaan, top of descent, meillä on se tosiaan ennakoi, että tää piste olisi joskus 14.40. Me ollaan täällä 13.40, että me todellakin rikotaan kaikkia mahdollisia nopeusrajoituksia ja arvioita. Katsotaan flight planista, että milloin ollaan top of descentissä, se on 16.21. Joka olisi vähän ja puolen tunnin päästä, mutta se ei pidä paikkansa, koska me tiedetään, että meidän laskeutuminen on reilun puolentoista tunnin päästä. Toi ei tietysti toi, mitä toi näyttää toi alapalkki, niin se ei pidä paikkansa täysin, koska se katsoo suoraan linnun tietä ja nämä reitithän ei koskaan, ja sitten kun on procedurit ja instrument rivalit ja tällaiset, niin nehän ei ole suora reitti lähimmälle kiitoradalle. Mutta katsotaan itse asiassa tässä vaiheessa, mitä tää arvioi meidän approachiksi. Tämä meille ILS 40 ja 14, Iranu 14. Se ei anna meille, staaria. Että mä en tiedä sitten vektoroiko se vai mitä se tekee, mutta ohjelmoidaan toi. ILS 14. Runway 14. Rival ILS 14. Ja me saatiin Foxtrot 1 oli se, minkä antoi Simbrief, mutta meille se ei ainakaan vielä arvioinut mitään, joten heitetään toi. Not allowed. Niin, not allowed. Itteäsi ei allowed. Kerrataan toi. Ja mut joo, tää näköjään ei osaa oikein arvioida näitä etäisyyksiä, koska meillä on top of descent, meillä on noin onks meillä tosiaan jotain 400 nautical mailia. Jos meillä on sen verran vielä matkaa top of descentiin, niin sitten me tietysti siinä voi mennä vielä tunnin verran. Vähän veikkaan kyllä, että menee nopeammin. No, mitäpä mä sitä turhaan tässä arvioimaan ja arvailemaan. Madagaskar joka tapauksessa on tuolla. Me ihan vaan pyyhkäistään Madagaskarin reunan yli ja jatketaan sitten, tai ollaan tässä ihan vaan hetken ja jatketaan. Tällä hetkellä tuulet on itse asiassa täsmälleen myötäiset, mikä on aina mukavaa, ja myötäkomponenttia tietysti tulee, vaikka tuossa kohta vähän käännytäänkin, mutta matka jatkuu, hyvin on mennyt ja mulla on vielä kivaa, mun olkapää on ihan romuna ja se aiheuttaa kaikenlaisia ongelmia pitkin kättä ja kämmentä ja sellaista, ja se ei ole mukavaa, mutta onneksi lentäminen on sentään mukavaa. Aha, lentotietokone päätti omia aikojaan tiputtaa meidän kruisailunopeuden, mutta mä nostan sen takaisin, koska meillä on polttoainetta, mitä voidaan antaa, ja mä vähän veikkaan, että tää ei vieläkään osaa antaa top of descentia tässä. Sit se osaa antaa sen täällä. Se on silleen, että what? Mutta joo. Jatketaan näillä ja palataan asiaan vähän myöhemmin. Näettekin
laidassa. Nyt myö lähetään. Aikamoinen disentti suoraan niinku joo 3200. Mut se varmaan, et me ei halua, että me tullaan vähän niinku silleen niinku rauhallisemmin. Joo, ei. 3200. Alright. Kyllä se tietysti käy. 3200. Onks 3200 meidän toi... Toi... En muuten kattonut yhtään meidän disenttiä vielä. Kattoisin meidän disenttiä, herranjestas. Kuulostaa tarpeettomalta hifistelyltä kerta kaikkiaan. Katsotaan. Approach. Ailes. Se on neljä tonnia on meidän ILS Capture, ja meidät on clearattu 3200, mikä on ihan mielenkiintoinen yhtälö. Harvemmin näkee ihan kun on näkyvissä. Mutta okei. Okay. Ei siinä näytä olevan mitään esteitäkään edessä, joten jääpä siinä, 3200 se on. Me mennään Foxtrot. Peak on Flak on ilmeisesti Foxtrot. Se oli minun yritykseni lausua ranskaa. Eipä siinä, katsotaan noin tietoja meidän kiitoradasta. Kiitorata on mukavan pitkä, ottaen huomioon, että mä en tiedä, miten tässä toimii noi spoilerit. Ja me käännytään Charlilta tai Deltalta tonne, ja täällä nyt ei oo kauheasti enemmän hämmästeltävää täällä. Onks meillä... Kato, täällä olisi ollut niinku sivullinen arrivalaitakin. Niinku esimerkiksi... Aha. Eiku Flick on Flak. Oli tämä. Sen ehkä... pelkistetyin arrival ikinä. Niinku silleen, tuu tähän. Ja sit laskeudu. Sen melkein vois tonne ohjelmoidakin, mutta... Mutta... ei sitä tarvii. Se on vaan sellainen, että... Joo, tästä näin vaan. Nyt tullaan transition altitude on 4000. Katsotaan mikä on noin sikäläinen säätila. On metori missä. Käytössä QNH. Ei QNH, kun varo on 30-15. 22 astetta. Kuulet 090/4. No ei oo pahat. Mä ihmettelin, että minkä takia tässä simulaattorissa rupesi tulee pimeätä näin aikaisin. Mutta meninpähän vaan vanhanaikaiseen. Nimittäin mehän ollaan ihan törkeen etelässä. Ja ihan törkeen etelässä on talvi. Ja talvella tulee aikaisin pimeät. Koska siis... simulaattorin aikaa kello on... varmaankin 3:30 tässä vaiheessa. Sieltä tosiaan pimenee sitten näinkin aikaisin. Tai sitten prepare teema-osa. Mikä on aina myöskin mahdollista. Joo. Ilmeisesti se on mennytkin manageroidulle moodille. Tota.
nopeutta, mutta laitetaan se. Ei, se oli. Se oli mennyt vaan illelle. Great! Onneksi bongas se nyt sen ajoissa. Olis muuten harmittanut. Ja sitten, niin ollaan Descentissä, joten nyt saatte luvan rauhoittua. Pitäis laittaa vähän valoja. Elikkä alkaa tämänkertainen osa leikkailuamme, mistä saa valot. Dome-valoa ei oikeassa elämässä voisi pitää päällä. Simulaattorissa kai on ihan sama, mutta isketään se nyt pois kuitenkin. Toi ei tehnyt mitään. Tää on tää, kun hyppää tai lentokonemallista toiseen, niin nää on ne asiat, jotka unohtuu heti ensimmäisenä. Integrated light siitä päälle. Light ceiling, light map, no ne edes toimi, reflections, click spots. Eikö tuollahan ne on? Floodlightsit, mutta ei laiteta floodeja, mutta laitetaan integrated. Ja mistäs me löydettäis? Tos, overhead integrated. Noin. Nyt ehkä nähdään taas mitä tapahtuu, paitsi tässä ei vieläkään valoja. Turn on the lights. Kaikkella muualla mulla on valot, paitsi täällä. Integrated, integrated, toi on flood. Tuo floodia, onko se muuten täällä? On. No. Jeboo, elikkä se oli se sama jekku kuin mikä oli siinä, mitä mä en enää vaan muista. Ihmeen takia me pidetään Descentissäkin näin hervotonta vauhtia. Sinänsä on, kunhan me sit kans oikeesti osutaan noihin restrictioneihin sun muihin. Mut toisaalta me aloitettiin Descentti aika paljon aikaisemmin kuin mitä kato. Lentotietokone olisi ruvennut desenttaamaan vasta tuolla, että siinä mielessä. Jotenkin me tullaan näin kauheata vauhtia alas, vaikka me ollaan desentissä eikä edes optimum desentissä. Tää on ihan järjetön tää vauhti. Ei nyt kyllä. Mä olin sitten jotain rajaa. Mitään syytä tulla noin hirveätä vauhtia. Ja, aha. Ne speeditkin on tuolla jossain. Jos se haluu... Manuaalispeedi haluaa, että me mentäis niinku... tuolla overspeedin puolella. Okei, nää on näitä... sarjassamme... blackbox... järjestelmät. Hashtag trademark. Copyright. Tästä on oikein kunnolla meidän Descentiä, koska ei mitään järkeä, että me ollaan näin kovassa Descentissä niinku matkaa ohjailla vaikka kuinka paljon. Vaikka no itse asiassa matkaa on vielä... mitäs tää on? Authority, Tank Fuel, Expert... Fuel... Ei toi hydraulikka, joka ei fuel.
No. Lukee selkeästi, että fuel. Se on tuo hydrauliikan. Brilliant! Ne on kaikki niinku yhden pykälän mielessä. Jos me millään meidän tietoa paljon meidän koneessa ja missäkin tankissa on polttoainetta. Hydrauliikka, sit seuraavan pitäisi olla fuel. Vain on allia, niin sen pitäisi mennä nää läpi silleen. Seuraava on CB. Se hyppää fuelin yli. This plan! I tell yas. APU. Wheel. Ah, siellä se oli. Engine bleed jo jo. Tuli flight controlin jälkeen. Noni, siinä. Fuck. Fuel. Niin, meillä on keskimmäinen tankki on tyhjä. Laitetaan tota... siitä... tota... pois. Vexford ehkä automaatille. Tankit voi laittaa pois, niin saadaan toi. Ja sit pitää hidastaa, koska ollaan... aika paljon tota... matalammalla koko ajan. Okei. Okay. No mut mä manageroin tätä descenttiä tällä tavalla, niin palataan asiaan sitten tota, kun ollaan lähempänä sitä, että jotain oikeesti tapahtuu. Turbulenssia on ilmassa. Ja mulla on pieni ongelma. Tota, me risteydyttiin nyt ton alkuperäisen tuntisen pisteen kohdalle noin, mitä mä sanoisin, 7 tuntia sen jälkeen, kun meille annettiin toi käsky tulla alemmas. Ongelma on se, että mä oon tällä hetkellä descentissä Foxtrottiin. Tää kone ei osaa tehdä sitä descenttiä aikataulussa. Se ei myöskään näytä, että tota, mikä missä meidän tätä vauhtia, missä kohtaa me saavutetaan 3200. Niin mun täytyy laskea tämä. Onneksi me mentiin justiinsa silleen, että Foxtrot on tasan 120 mailia tästä pisteestä. Joten kuinka nopeasti meidän pitää laskeutua tällä nopeudella, että me tullaan oikeaan aikaan Foxtrotille. Ei mitään hajua. Tää on varmaan semmonen asia, että olisi hyvä osata laskea tämmöset asiat. Mä oon joskus laskenut tän, muistan joskus vuosia sitten mä onnistuin pähkäilemään sen, mutta mun aivot ei toimi enää niin hyvin kuin vuosi sitten. Musta on tullut dementoitunut vanha M. Ei ehkä. Toivottavasti ainakaan. Okei. Okay. Vähän kun mä oon laskenut, niin on 100. Mikä helpottaa myöskin laskemista. Meillä on 100 mailia, meillä on 300 solmua, tämä antaa meille 20 minuuttia, okei, itse asiassa se helpotti tosi paljon. Meillä on 20 minuuttia aikaa laskeutua, kuinka paljon, me ollaan 12 tonnista, sanotaan 10 000. 20 minuuttia jaettuna, ei.
9000. 20 minuuttia aikaa tulla 9000 jalkaa. Se tietää sitä, että 20 minuuttia, ei kun 9000 jaetaan 20:llä. 450. Ja sit me ollaan Foxtrotissa 300. Okei. Okay. Jos mä lasken sen oikein. Ehkä kaikkien aikojen leppoisin disentti, siis mä en todellakaan huomannut, ja se on jälleen kerran asia, joka menee ihan tässä mun piikkiin, mä en huomannut, että meillä oli siis pahimmillaan, meillä oli se disentti tossa aikaisen, niin kuin mä iskin vaan descent painan napista, niin kuin mä aina teen, niin se yhtäkkiä olikin 5800 fiittiä niin kuin alaspäin, minkä oikeassa lentokoneessa se varmaan huomaisi. Mutta mä en tajunnut ennen kuin mä katoin sitä. Ja se aiheutti sen, että me tultiin ihan liian alas ja liian nopeasti. Mutta tämähän paikka tää on. Tää jotain, varmaan Mauritiosta jo. Varmaankin. Tässä kylmäksistä ihan hyviksemme. Tällä hetkellä ei tapahdu mitään kauhean intensiivistä. Google Maps on muuten muuttunut silleen, että kun zoomaa tarpeeksi kauas, niin siitä tulee pallo Google Earth. Google Earth henkisesti, ja se itse asiassa auttaa tosi paljon mua. Se on Reunion Island. Kuuluuks Reunion Mauritiukselle? Voisin kuvitella, että Condamy on niiden pääkaupunki. Onko se edelleen Ranskalla? Herkki. Hashtag. Kolonialismi. Reunion Island. Mä en osaa Ranskaa. Oikeasti. Onko se oikeasti Ranskaa? Region of France. No huhhuh. Mauritius kuitenkin. Itsenäinen luulis. Joo, Mauritius on itsenäinen. Vai onko? On. Reunion, get on it! Kai tässä nyt vuonna 2018 enää mitään Ranskan siirtomaita ollut. No, selkeästi ollaan, mutta ei kannattaisi olla. Okei, okay, no. Me sitten tehdään tämmönen tosi leisure disentti. Voidaan laskuvelot päälle. Kympitonnia meni rikki. Tasoks meidän toi. Mitäs mä voisin laittaa jo tuon varonkin, koska miksi ei? Meillä ei tuu välikorkeuksia, niin Metar, Sir Sevo Sagur Ramgolam International Airport. Mistä tiedät? 3015. Älä mene yli. Eikö toimi tarvitse? Se ei toiminut. Se ei toiminut niinku tässä kohtaa. Toimiiko se? Äsken se ei toiminut. Ei siinä vaan osaa, se on aina. Hyvä vaihtoehto. Joo. Moro. Ei vähän aikaan tapahtunut mitään, vaikka pitäisikö
is your range. Tää haluu nyt toisessa yksikössä. Jätty. Menee 20. Joten parat suor! Vielä on... 22 mesta. Jees, täältä et oloiko sama. Tällä hetkellä. Ei käy edes kateeksi. Ja tuulet on... 80 kautta. Ja nyt se antaa V-approach 92. Landing speed 87. Mä en usko sitä. Ja mä en missään vaiheessa aio käynnistää myöskään tota... mä en aio päästää tätä konetta hallitsemaan sen nopeuksia. Mä en viimeksi löytänyt... Voisin kattoo... Meillä on 3600 sen jonkun tota noin jonkun lisäosavalmistaja X:n 35600 sen. Eiku, niinku 345 ja 346. Ja tota noin... Mäkin on jo parempi kuin mitään. Laitetaan on loppu. 300. Ei, katos. Library. Yks on... Performance data! Hei! Initial descent. Approach. Tää on aika... Täällä on ilmeisesti hyvin tota noin keskimääräiset, mut hei se auttaa. Mennään hyvin keskimääräisille. 150 on V-up. Sillä ilmeisesti. Joten mennään sillä. Laittaa sen. Voin, noni. Sillä mennään. Minimum sit. Emperi määrittää kai firma siinä, missä lentokone mulla, joten niitä mä en yleensä laita. Joten tota, jäät myöskin lähestymisen tyyppi ja sää ja kaikkea mulla jo siihen. Jollakin on joku hyvä referenssimanuaali siihen, että miten tota, toi lasketaan, niin pistäkää ihmeessä. No, mutta tota... Palataan asiaan näillä näkymin, että siinä vaiheessa, kun homma on lähempänä loppu. Mutta mikä onkaan loppu? Näin jatketaan lähestymistä ja huomasin juuri... Jostain syystä toi haluaa antaa mulla koko ajan, että nousee 3200, kun me ollaan 4600. En tiedä mikä on. Eikä se johdu tosta parometri jutusta. Se ei vaikuta niin paljon todellakaan. Tuo on toiminut viime aikoina koko ajan huonommin ja huonommin, mistä mä olen hyvin pettynyt. Mutta huomasin juuri semmosenkin, että meidän lähestyminen, tai ILS, 109 ja IPL, täällä näkyy 13, please.
kohde on väärin. Tällään niinku. Okei, se ei ollu vaan vaihtanut siihen. Okei, no. Hyväksytään. Mulla on vaan se, että mä en oikein luota, luota tähän lentotietokoneeseen sattuneista syistä. Joo, mä nousen. Climbing to 3200, MAU 844. Me ollaan kohta siinä kulmassa. Nyt me ollaan jo alle transition altitude, joten se ei. Nyt me ollaan niinku sen kanssa kaiken kanssa, että mä en tiedä mitä toi. Ja Flylife saa ton mikä tää on, FSBCUIn kautta oikeeta dataa, joten viisi minuuttia suunnilleen nää matkaa jäljellä vähän pidempään. Mutta me ollaan tulossa ja tosiaan viimeksi kun tällä koitettiin laskeutua, niin se oli aika katastrofi. Joo. Niin nyt sit kuitenkin etuajassa näille korkeuksille. Se on ihan ok, näkyjäntä ei myöskään osaa hidastaa 250, kun tullaan alle 10 tonnin. Sinänsä mun vika, että mun olisi pitänyt myöskin, mut yleensä nää kyllä yliajaa sen. Nämä järjestelmät ei oo ihan sillä tasolla, kun mun on tottunut. Sanotaanko näin kivasti? Sille niinku jättekstee. Mutta about 4 tuntia kesti pyyhältää tämä matka. Saatiin tosiaan niin hervottomia mietotuulia alkuvaiheessa, että mentiin nopeammin kuin right turn to heading 120. Climbing to 3200 MAU 844. En tiedä, miksi me ei voitu vaan ottaa kiinni ILS-stä tossa Foxtrotissa, mutta käy sitä. Approach. Okei, meillä näkyy glide slow localizer. Hidastetaan vauhtia ihan tuntuvasti. Taas voitais hidastaa, koska mä en luota siihen, että tää kone osaa. Mä olen täsmälleen 3200. Siinä on, tuo toimii meidän lähestymisnopeutena. Toivottavasti tää kans hidastuu, koska ja tosiaan on tässä. Toimisiko? MAU 844. Climbing to 3200 MAU 844. Nyt on flap 1. Tää päätti kääntyy ankarasti ottaa localizerista kiinni silleen niinku tolleen. No, niinku odottaa sitä, että se pääsee siihen localizeriin kiinni vaan. Nyt on kuitenkin 19.9 IPL. MAU 844, I'm to 3200. Climbing to 3200, MAU 844. Hyvää päivää. Kohta mä laitan ton pois. Nyt tää siltä, että se ei clearaa meitä laskeutumiseen, niin sit mä laitan ton pois päältä, koska ja totean, että mä en enää käytä sitä, koska se on huonossa kondiksessa. Okei, flaps 2. Myöskään näytä flapsien referenssimatoiksia. Flaps 2. Wow! Present altitude, QNH 1021, MAU 844. Nyt se on tyytyväinen, kun me ollaan niinku 300 jalkaa ylimääräistä. Okei.
Break boys. Get down. Mä tiedän, että konfatilian aikaisin. Descending to 3200, cleared approach, tower at the marker, 118.12, MAU 844. Todella toivon, että kun me ollaan näin, me ollaan aika huomattavan matalalla niin, että täällä ei ole jotain, tuolla on jotain kukkuloita, vai onko, vai onko se vaan ilmaa. Todellakin toivon, että tää ei ole mitään sen kummempaa. Autopilot 2. Kategoria 3:n laskeutuminen on tarjolla, mutta ei sitä saada käyttöön. Ground spoilereita ei pysty armaamaan, ei sitten vahingossakaan, ei sitten millään. Joten light slope. Light slope. Light slope. Me ollaan glide slopein yläpuolella. Light slope. Light slope. Eiku alapuolella. Light slope. Light slope. Joo. Light slope. Light slope. Se sanoo, että maintain present altitude, ja me oltiin silloin 2900, niin 118.12 MAU 844. Light slope. Light slope. Tower MAU 844. On final, runway 14. MAU 844. Slow to final approach speed. QNH 1021. Clear to land runway 14. Okay, clear to land runway 14. Final approach speed QNH 1021. Clear to land runway 14. MAU 844. Tää on muutama pykälä vielä olemassa, mutta ei. Okei. Okay. Noni. Meillä on runway in sight. Ja otetaan autobrake max. Aha. Ei saa autobrake maxia. Otetaan autobrake medium, koska meillä ei ole ground spoilereita. Elikkä suunnitelma on, että jarrutetaan niin perkeleesti ja laitetaan oikein tuntuvasti reversejä. Noin saadaan vauhdit pois. Se ei ole se kohta, mistä mä oon huolissani. Glide slope capture. Mä olen aika yllättynyt, että se toimii. Ja ei muuta kuin käsiohjaus, koska ei se ole kivaa muuten. Sitten vaan tuntuu. Vähän tuntumaa. Mitenkäs tämä kone reagoi pieniin. Sivuttaistuulta on jonkun verran. Sitä täytyy vähän kompensoida. Kentää. Varo, ettei kompensoi liikaa. Mä sitten voi mennä pois. Okei. Okay. Mielestä toi, että autopilotti on pois päältä, on master warningin arvoinen asia. Toi on minimumsvaroitus. Continue. Nojaudut vasemmalle. Mieluummin nojaudun vaikka vähän liikaa vasemmalle, koska meillä on sanoin crosswindia vasemmalta, kun että olisin liikaa oikealla. No huomattavasti vaikka onpa korjata ja vastaan. 1000. Mitään tosta. Jopa hämärä ajalle. Aika vähän valoja. Mitään taksivaloja eikä sellaista pätisi näyttä joudulta. Alright. Katsotaan kuinka paska laskeutuminen tulee. Katsotte minun kanavaa, joten paska laskeutuminen on oletusarvo. Approach. Descentin alkubugailusta olematta meni kuitenkin
loppujen lopuksi hyvin. Ja 400. 300. Ollaanko me tota noin täytetty 200. Table approach requirementit, ei välttämättä, mutta 100. 50, 40, 30, 20, 5. Hey, what the fuck? What the fuck? Mä vedin niinku lähes täysin. Ai niin, piti. Piti kuitenkin jarruttaa myös. MAU 844, gate is right, contact ground on 128, decimal 15. 70. Mitä voi kiihdyttää tässä vaiheessa? Alright. MAU 844. Did you copy? No, en mä nyt ehtinyt. 129.15. MAU 844. Grant MAU 844 is cleared off the runway. Request taxi for parking. Täällä pitäis olla taksitie. Kartassa tässä oli taksitie. Mä en anna vanhentuneen. Mä en anna vanhentuneen. Sen siinärin häiritä vaan mä sanoin. Takseilen tästä, missä se taksitien pitäis olla. Okei. No niin, katsotaan mikä täällä on tilanne. Meillä on takeoff inhibit. Meillä on takeoff inhibit niin kuin laskeutumisen jälkeen. Mennään ton windsockin läpi iloisesti, koska tässä pitäisi olla taksitie. Tässä ei ole. Jos nyt tulee crash, niin mä en aina välittää. Kun mä yritin flareata, mä vetäisin powerit pois, kun oli about 20. Kaatukse! Se vaan meni. Kyllä se on hauskaa, se on sun lähtö. Vetäsin powerit pois, kun oli noin 20 fiittiä jäljellä. Mikä on mulle aika perus. Ja sit mä vetäsin ensin tosi varovasti nokkaa ylös. Ei tapahtunut mitään. Mä vedin lähes kokonaan nokan ylös. Ei tapahtunut mitään. Ja yhtäkkiä me ollaan niinku landing rate 520. Mä en taio lentää tätä konetta uudestaan ihan äkkiä. Onneksi tätä konetta kehitellään aktiivisesti. Ja tää on myöskin siitä niin kun, tai siihen verraten mä kokeilin sitä demoa. Tähän saa 30 päivän demon tuolta nettisivulta, jos haluaa kokeilla itsekin. Tähän mä kokeilin sitä demoa ja se demo oli niin järkyttävä silloin, että mä en erityisesti halunnut jatkaa sen kanssa leikkimistä, vaikka se oli mulle ilmaista sillä hetkellä. Erityisen kauheata oli se, miltä tää näytti. Tää oli ihan niinku semmonen sarjakuvamainen, mikä esimerkiksi sen Coolpackin kanssa oli silloin ihan fine, koska siinä oli kuitenkin järjestelmät tosi hyvät. Mutta niinku jos on sarjakuvamainen paneeli eikä järjestelmiä. Nytkään tää ei edelleenkään näytä kauhean ihmeelliseltä, ja tässä ei todellakaan ole järjestelmiä. Joo. Emme voi kehua
tuotteen tämän hetkistä lomuotoa kauhean hyväksi, mutta kuten sanottu, tätä kehitellään koko ajan ja mä oon nähnyt tässä aktiivista kehitystä tosi paljon, niin jonain päivänä saattaa olla, että tästä tulee ihan hyvä. Mutta joo, tuskinpa ihan äkkiä tulee lennettyä tällä uudestaan. Nyt on kokeiltu tätä semmonen 4 tuntia. Cruisen aikana nyt ei ollut mitään ongelmaa, koska mikä nyt Cruisen aikana voisi olla ongelma. Ai niin, paitsi se, että se jäi flexi-moodiin. Se on taas flex-moodissa. Ja se on flex-moodissa, minkä mä säädin sille niinku tuolla. Niin, ja muuten tää on rollout-moodissa, toi on flex-moodissa. Molemmat väärin. Take-off inhibit on päällä, se on väärin. Mä en tiedä, onko tää oikea portti. Tää väliin. Katsotaas, joo. Ehkä mä yritän vaan keksiä syytä, miksi tota noin, tää ei olisi ihan niin paska tää kone kuin mitä tää on. Ja mä aloin vähän silleen, että en mä oikeastaan taida keksiä. Okei. Parkki siihen. Ja modööri. Valot. Vege. Chicken wing. Navlogo saa jäädä. Seatbelts pois. No. Pois. Ja external poweria. Oo. Tästä ei muuten pitäisi loppua sähköt ihan näin nopeasti nyt kuitenkaan. Kyllä tässä on niinku tää battery ihan. Tässä on hyvä vyöry. Embarking is too small for your aircraft, no haista. Okei. Okay. Se sit kai jää siihen, se kone. Koska tässä ei voi missään pyytää. Ei antakaa mulle ground poweria, vaan se on ihan vaan. Se on tai se ei oo. Alright. Semmoinen oli tämänkertainen lento. Siihen nähden kuinka rikkinäisiin on järjestelmät on, niin loppujen lopuksi ihan hyvin, siis laskeutuminen oli järkyttävä. 520 on huonompi kuin mitä mä oon jopa niin kuin mun epäonnistuneissa laskeutumisissa yleensä saanut. Mut siis siinä vaiheessa, jos vetäsee joystickia taaksepäin ja mitään ei tapahdu, niin se on, okei, vetäisinkö mä liian aikaisin tehot, rupesiko se sakkaan, mutta silloinkin se yleensä niin kuin tekee näin, eikä niin kuin näin se kone, että joku siinä nyt ei oikein tunnu oikealta. Mutta joka tapauksessa siinä oli tämänkertainen video. Kuka sanoo, että vaikka on ihan liian väsynyt ja olkapäämäsänä, niin ei lentäisi. Minä lensin. Palataan seuraavan. Oi vitjat, on kliks mulla koko laskeutumisen ajan toi näkyvissä. Voi. Ah.